Korvasienihän on käsittelemättömänä tappava myrkyllistä, eli se pitää käsitellä Eviran ohjeiden mukaan. Huudella kylmässä vedessä, runsaassa kylmässä vedessä, keittää 5 minuuttia, 1 osa sieniä, 3 osaa vettä, huuhdella välillä ja samalla lailla uudelleen keitto ja lopuksi huuhtelu. Mutta täällä mökkioloissa olen tehnyt itselleni tämmöisen työpöydän, koska näitä on mukava tässä hyvällä ilmana ulkona käsitellä ja tuonne kun vähän roskia puhistelee, niin voi heitellä nurmikolle. Olen tosiaan niin sankolliset, tai siis kun mulla on tuolla monta sankollista noita sieniä tuolla kylmässä karjakeittiössä, niin olen sitten pumpannut ne sankot täyteen vettä tuosta kaivosta. Että sankot ovat, sienet on aivan upissa siellä sankossa, niin sillä lailla nousee pois sieltä korvasienten sisältä etanoita. Nyt niitä ei ole kovin paljon ollut, koska on ollut niin kuiva kesä, mutta jonkun verran kuitenkin. Sitten otan aina sankon kerralla ja pilkon ne pakastepusseihin ne sienet ja sitten hyvin merkitsen ja kotona vasta sitten kotaan ruuaksi, niin keitän ne 2 kertaa niiden Eviran ohjeiden mukaan. Ja täällä on monen kokoisia sieniä. Tässä on tämmöinen iso. Näistä voi sitten tässä putsatessa vielä ottaa hiekkasta tai multasta jalkaa pois, jos ei ole tullut siellä sienimetsässä tarpeeksi leikattua. Ja puhdistaa roskat, jos siellä on jotain havuneulasia tai muita. Mutta ne, kyllä kun ne sienet on liossa sen yön yli, niin tämmöiset monet roskat irtoaa ja hiekat valuu sinne pohjalle ja muuta. Itse tykkään kyllä näitä tämmöisiä. Näitä on sitten, metsässä on niin mukava, kun löytää tuommoisen ison sienen, mutta sitten kun näitä käsittelee, niin se on tämmöinen pieni sieni on mukava. Että näin mä oon sitten vain palotellut niitä. Tässä tämmöinen litran kannu ja pussi pysyy pystyssä tuossa. On vähän hankala yhdellä kädellä, mutta kätevä, kun tuo pussi on tuossa litran kannussa, niin näkee, että suurin piirtein, koska se tulee se litra täyteen. Sitten painelen tästä, pussi on täynnä, niin painelen tästä sieniä läjään, koska pakastin on ihan täynnä. Vie sitten vähemmän tilaa, kun painelee sienet läjään ja puristaa sieltä samalla ilmat pois. Ja sitten hyvin merkitään, että sieniä ei ole käsitelty, niin saa tämmöisiä litteitä pussia pakastimeen. Ja voi talvella niistä laittaa sitten herkkuruokaa. Ja nämä, kun nauttii sitten tämmöistä hyvää ruokaa, niin tulee aina näitä ihania kevät ja kesämuistoja luonnosta mieleen. Suosittelen.